Elias on Elias. Elias on totta. Elias. Hei, tässä vaiheessa aletaan soittaa biisiä, joka jännittää kaikkia ihan stanasti. Esitellään täällä meidän ylimääräinen vahvistusorkesterissa. Tietenkin sitten tulee Henkka ensin, kaikki tietää Henkan ja Vasi. Vasi ja tuota Tommi, ja tuota laadikkoa. Mun nimi on Toni, terve! Ja! Hyvät naiset ja herrat, Vasi Hukari soittaa toista kitaraa! Kiitos, Vasi, kun pääsit meidän mukaan vahvistamaan tätä meidän repaleista. Ensikäks me Eliasta? Se Elias meni jo. Elias. No Elias Viljanen on tossa. Elias! Mä olin kuolleessa kulmassa sillä, mä vois missiin missä sillä. Mutta hei, tämän kappaleen nimi on Tonight I Dance Alone. Thank you.